kaikille. Mun nimi on Mira Verauer. Mä oon täällä Helsingistä saapunut ilmeisesti Kiintiö AY-liikkeen edustaja. Mä oon pamilainen työläisaktiivi semmoisesta kollektiivista kuin Liittax. Meidän tavoitteena on ollut käytännössä kesästä asti yleislakko, leikkausten vastustaminen, hallituksen kaataminen ja AY-liikkeen radikalisointi. Tietysti ei ole välttämättä niin kuin kaikkein yksinkertaisin asia toteuttaa, mutta sitä kohti mennään. Meillä on nyt vallassa oikeistoliberalistinen porvaripuolue hallitus, joka pyörittää yhteiskuntaa, tai siis ainakin yrittää. Ja meidän yhteiskunta on siis aivan vitun sekasin. Nämä äärimmäisen konservatiivisesti ja pahasti rasismilta silmät sulkevat hallitusherrat on nyt siis vallan kahvassa. Tämä kyseinen hallitus on sittemmin vakuuttanut minut myös lapsi ja ylipäänsä ihmisvihastaan. Meillä on melkein 500 000 työtöntä ja hallitus leikkaa työllisyysmäärärahoista ja antaa työnantajille maksuhelpotuksia ilman minkäänlaisia sitovia vastavelvoitteita. Tietenkään pahoinvointi ja kaos ei ole syntynyt yhtäkkiä eikä tyhjästä. Lama on korjattu 90-luvulta asti toimilla, jotka on synnyttänyt köyhien luokan, jossa on edustettuna melkeinpä huonoiten tuettuna opiskelijat. Myös terveyserot on vakiinnutettu pysyväksi tilaksi. Ihmisten kurjuus ruokkii pahoinvointia ja syrjäytymistä. Meidän on pakko pohtia erilaisia lakkokeinoja. Lakon tarkoitus on vahingoittaa ja aiheuttaa tietynlaista vahinkoa. Lakkoilu suuntautuu jotain vahingontekijää tai sopimusrikkojaa vastaan. Lakkoilu ei ole tietenkään itsetarkoitus. Lakkoilu aiheuttaa aina myös lakkoilijalle haittaa. Lakko on kuitenkin voimakkain ja tehokkain ase, ja kun neuvottelukeinot eivät toimi ja toimenpiteet ovat näin massiivisen epäoikeudenmukaisia, on lakkoilu aina ase ja sitä tulee käyttää. Hallitus on ilmoittanut, että se korottaa julkisten terveydenhuolto- ja sosiaalipalvelujen maksuja 30%. Nämä maksut kohdistuu suoraan työelämän ulkopuolella oleviin köyhimpiin ja sairaisiin. Jos aiemmin tehtiin valintaa, ostetaanko lääkkeet vai ruoka, niin ilmeisesti nyt voi unohtaa lääkkeet samoin tein. Tuomarin ohjeissa todetaan, että mikä ei ole oikeassa kohtuus, se ei saata olla lakikaan. Sen kohtuuden tähden, joka laissa on, se hyväksytään. Meillä on sovittu lailla velvoittavaksi Suomelle tietyn rakenteellisen jäävän taso. Tämä PIPA-laki tuottaa tilanteen, jossa leikataan köyhiltä ja sairailta. Se ei ole kohtuullista. Sitä ei tule hyväksyä. Jos me emme noudata kohtuutonta lakia, sitä lakia ei ole olemassakaan. Tämä hallitus pyrkii asettamaan eri yhteiskuntaluokat vastakkain. Totuus kuitenkin on, että me olemme samassa veneessä. Kansalaisten pitää yhdessä nousta vastarintaa sorteja vastaan. Vastarintaa voi suorittaa suorasti ja epäsuorasti. Kaikki lähtee siitä, että pohditaan, mikä on strategisesti järkevää. Voidaan kieltäytyä ylitöistä, lähettää massapostia, tehdä erilaisia performansseja. Voidaan alkaa radikaaliinkin vastarintaan, kuten rakennusten valtauksiin ja lakkotoimenpiteisiin. Lakkoilussa ja vastarinnassa vain mielikuvitus on rajana. Erilaiset yhteistyöprojektit, AY-liikkeen, koulutuslakkoliikkeen ja esimerkiksi taiteilijoiden välillä voisi ajatella tuottavan vaikka miten jännittävää vastarintamateriaalia. Kaikki keinot on sallittuja, kun kansa nousee vastustamaan sortajaa. Koulutusleikkaukset on silkkaa ideologisen mission toteuttamista. Tulevaisuudesta leikataan ja veroparatiiseihin vyöryy valtion varoja. Hallituksen esitykset yhteiskunnan tilan parantamiseksi ovat kaikki tulonsiirtoja yrityksille. Julkisten palveluiden rahoitus ja kunto rapautetaan. Ja hallitus näyttää pyrkivän tilanteeseen, jossa sivistys, peruspalvelut ja muut yhteiskunnan toiminnat ovat vain eliitin tavoitettavissa. Oikeastaan mä olen onnellinen istuvan hallituksen toimista. Ne on herättänyt kansalaisten
luokkatietoisuuden. Nämä porvarien toimet ei jää huomiotta. Kun ihmisille tarjotaan vain epäasiallisia vaihtoehtoja, niin ihmiset alkaa lopulta käyttäytyä epäasiallisesti. Mä ajattelen, että me kootaan nyt laaja yhteiskunnallinen liike, joka tekee vakuuttavan vastarinnan noille hirviöille. Solidaarisuus on se, millä me peitotaan tämä. Työmarkkinoilla on saatu aikaan sellaista raivoa, että yhteiskuntarauha on jo hyvin hatarissa kantamissa. Hallituksen kaatamista vaaditaan päivittäin, eikä yleislakon esittäminen keinona ole mitenkään vieras. Meidän ei tule yksinkertaisesti hyväksyä nykyistä politiikkaa. Meidän tulee kaataa tämä hallitus. Ja meidän tulee jäädä historiaan yhteiskunnan tuhoajien tavoitteiden torppaajina. Se, että me edellytämme jokaiselle yhdenvertaisia mahdollisuuksia syntymästä ihmisarvoiseen loppuun, on politiikka, jota mä haluan, että Suomessa toteutetaan. Kesästä asti on ollut tosi isoja ja voimaannuttavia lakkoja ja mielenilmaisuja. Ainoa keino, millä me voidaan pysäyttää tämä kehitys, on yhteistyö. Me voidaan opastaa ja me voidaan tukea toisiamme. Meillä on erilaiset vahvuudet ja erilaiset elämänkokemukset. Me tarvitaan kaikkia. Meidän pitää mun mielestä olla tosi organisoituneita, jotta me päästään meidän tavoitteeseen. Ja mä tulen tekemään kaikkeni, ja mä oon tehnyt kaikkeni tähän asti, jotta nykyinen istuva porvarihallitus kaatuu. Ja mä haluan kiittää kutsusta, ja mä palaan täältä Helsinkiin. Ja mä toivon, että yhteistyö jatkuu ja koulutuslakkoliike laajenee.